Tervepä terve. Perjantai-ilta on. Läksin käymään teillä kylällä, että mitenkä ne markkinavalmistelut on onnistuneet. Että onko teillä mitään merkkejä, että huomenna olisi markkinat? Ei teillä ainakaan nää perjantai-iltana vielä vähän paljon ole. Ajetaan tuonne markkinapaikalle, niin siellä se selvii, että onko teillä tehty järjestelyjä. Tästä käännyttiin tänne markkinan kavulle. Tässä on se koulutie. Vettähän tuu vähän sattaa, että mitenköhän tämä oikein huomenna järjestyy, kun vettä sattaa näin paljon. Pitää tulla huomenna kahtomaan. Ei tiedä vielä kovin ihmetä on näkyvissä. Tuonne näkyy tämmöstä. Tuossa on se lipunmyyntipaikka. Sapahtunnoinkohan siinä huomenna välikohtauksi. Ja tuolla on tuommoinen tanssilava. Ne sanoo sitä, että se on tanssilava tuolla tuo valakke, missä on kaetteet. Siinä passoo satteen lomassa pyöräkehellä. Jatketaan eteenpäin. Tuossa on tuommoinen telttakatos. Siinä on tuommoinen puutavara-aato. Se on markkinajuttuin tarkoitettu. Ei tiedä vielä niin hirveästi on näitä markkinakaappiata tullut. Linja-aato on tuotu tuohon. Varmaan satteen suojaksi on tuotu. Ja tuossa on tuommoinen telttakatos. Siinähän ne sanovat, että silloin 2017 on tuossa ollut se välikohtaus. Tuo lippumyynnin tuossa kötöksessä, missä tuo ressu on. Siinä on ollut se välikohtaus. Valehtelivat, että on ollut. Sääkin näyttää huomiselle päivälle sopivalta. Nyt ihan tuu saa, että vihmo. Huomenna sattaa enempi. No nyt sattaa vettä. Postia tässä mä oon hakemaan. Otin satteen varjo ihan matkan, kun sattaa niin kovasti. Tämmönen se on se markkinapäivä, että silloin ei saa vettä. Oletahan tuo posti. Minäkin satteella tulin postia hakemaan. Nyt ei minua harmita, että sattaa vettä. En ole ennen satteen varjoa tarvinnut, kun on postia tullut hakemaan, vaan nyt tarvittu. Nyt on tuo äkkiä tuo lehti eteen. Käy vähän kahtomassa, kuinka kaisi siellä on väkkeä. Mulla on tänne asiat. Nyt on kello 10:30. Puoli 11 on kello ja tämän verran on väkkeisiä. Ei oo ihme. Puoli 11 aikaa on tämän verran. Siinä on se pieneläinpiha. Ei oo tungosta sielläkään. Hyvin mahtuu parkkipaikalla. Ei oo tungo. Tuollakaan ei oo kenttä. Eikä tuollakaan oo kenttä. Ennen ollut ihan täällä. Tässä on tämä liikuntahalli. Liikuntahalli on siellä. Katsotaan, onko täällä parkkipaikalla. Ei oo kenttä. Tuossa on tuommoinen joku paikka, vaan ei ole asiakkaita.
Liekköhän joku torikahvi on. Siellä on joku leijona, jotta tekemässä. On parkkipaikka varattu, ei oo kettä. Tätäkään parkkipaikkaa ei oo tarvinna otto käyttöön. On jotta toimintoa kanssa. Laittaa olla enempi järjestäjiä. Siinä on se ammuntasimulaattori. Ei sillä ainakaan väen tungosta näytä oloa. Tuolla on vaatekaappiota vaan. Ei enää olevo asiakkaita keittää. Eihän niitä satteilla ole niitä asiakkaita. Aika vähän laisesti näyttäisi olevan tuota väkkeä tuolla. Siinähän niitä, on niitä välikohtauksia ollut sitten tässä. Ei tule koulukavun päivältä väkkeä tänne. Tämähän on ollut aina tähän aikaan ihan väin tungosta joskus 10 vuotta sitten. Vaan ei viime vuosina ollut tämmöstä. Nyt on niinku palattu tämmöiseen normaaliin, että ei tiedä tule näitä markkinoilla tuli jotakin ihan muutamia henkilöitä. Muutamia henkilöitä vaan tullut. Ei oo tungosta. Tämäkin on ollut ennen ihan täällä. Nyt vielä ei joku muutama aat. Muutama aat. Nyt ei tarvitse parkkipaikkoja kateen, kyllä löytyy. Näin on tyhjää tällä kertaa. Eli on tämä marketin parkkipaikka ollut niin täynnä markkinan vieraiden aatoja, että ei ole kaupan asiakkaat mahtuneet tänne asioille, kun markkinan vieret on täyttäneet nämä parkkipaikat. Niin nyt ei on nyt sopii kaupan asiakkaat käymään kaupassa, kun ei ole markkinan vieraat täyttämässä kaupan parkkipaikkoja. Tänne sopisi nyt kyllä kaupan asiakkaat hyvästi, kun on, eivät ole markkinan vieraat valloittaneet parkkipaikkoja. Tuossa on kirkon remontti mennellä. Ei sillä kovin ihmeitä on niitä telttoja. Toista sattuu. Kymmenkunta taitaa olla. Puolueen telttakin näkyy tuolla olevan. Mehtäfirman telttoja. Vielä näkyy olevan reilusti paikkoja. Tuossakin portin pielessä on tyhjiä paikkoja kuinka kaahisti. Puutavara-aato on tuolla näytteellä. Katsotaan, onko lipunmyyntipaikalla välikohtaaksi. Ei näytä tällä hetkellä olevan välikohtaaksi. Siinähän niitä on sanottu ollut. Aika harvakseltaan tulloo väkkiä. Vaikka pitäisi paras aika olla. Kun nyt esiintyy se. Kukapa se lie ollut se esiintyjä. Eihän niitä saa täällä.
aika kovasti sattaa vettä. Kyllähän nuo Oijon markkinoita kyllä ihmiset kaikonneet. Ei tulokka monta aattoa ennen oo. Vielähän nämä tunnin kestävät. Ei teillä ennen enää tätä väkkeä, on saaneet jo tarpeekses. Nyt ei enää ennen lipun myyntiä olova. Tästä näkyy tuonne Filas Roevanne esiintyy. Tuon verran siellä on sitä väkkeä. Kourallinen. Parhailla on se Roevanne siellä esiintymässä. Tämän verran on. Kello on nyt 3. Ei sitä niin kovin kauheasti ole sitä väkkeä. Loppu ei lopuksi ollutkaan. Roevanne esiintyy. Tuon verran on sitä väkkeä. Tuon verran on nyt 3 aikaa markkinoilla väkkeä Roevassa kuuntelemassa. Ei kovin hirveesti oo. Mut on kuitenkin satteessa kärvistelijöitä. Ei kun oli hyväsi markkinat männeet. Että saavat nuo hallintotilille siirrettyä 1000 euroa tuossa. Lihan tuota sen verran rahaa tullut. Niinpä luulis. Markkinat on pieni. Minä tulin tähän nyt sunnuntai-aamuna kuvaamaan tätä markkinan paikkaa. Eivät ole vielä eilen kerinneet näitä raikota poikkeen. Tämmönen tämä on tämä piha. Tässä on näitä penkkiä. Täällä penkillä ei ollut eilen kyllä istujia. Liekköhän olleet liian märkiä. Melkein taasivat kaikki olla seesalleen tässä muutama kourallinen henkilö. Tämmönen on tämä penkit. Eihän siellä mukava ole penkillä istua, jos märkä on. Siellä on ne sisämyyntitilat. Ja tässä ne möi niitä makkaroita ja leittoja. Ja tässä on tämä ulkopöytä, minkä ääressä ne sai syödä niitä lettuja. Ei tässä kyllä mukava ollut olla, kun satoo vettä. Tulin tänne kirjastolle lukemaan näitä päivän lehtiä, että miten ne on nämä maakunnan lehdet kirjoittaneet maalaismarkkinoista. Katsotaan ensin tämä Iisalmen Sanomat. Mitä se on kirjoittana maalaismarkkinoista. Tuossa on ainakin ollut veistojuhlat Sukevalla. Ei ole markkinat siellä olleet. En näytä siltä, että ei ole maalaismarkkinoista kirjoittana tämä Iisalmen Sanoma. Mitä? Nyt katsotaan seuraavassa tämä Savon Sanoma. Ei ole iso uutissa antaneet lehteen. Ei ole varmaan ollut semmoista aihetta, että olisi iso uutisen antaneet. Nämä tässä sanotaan, että ohjelma oli aamu 10:stä iltapäivään saakka. Sateinen sää vaikutti kävijän määrään, mutta eri esiintyjät keräsivät paikalle tuttuun tapa yleisöä. Pienemmällä markkinaväellä tarjolla oli muun muassa talutusratsastusta. Ei ole mitään kävijämääristä ja paljonko on lippuja myyty ja onko markkinakaappiata ollut runsaasti. Niin kuin etukäteen ilmoitettiin, kysyntä ei ollut jo 2 viikkoa.
onpa pieni uutinen ollut, ei ole ollut aihetta illoon. Sittenhän se kaikki selviää vielä tarkemmin, kun minä julkaisen oman näkemyksen markkinoista. Ei ollut iso uutista Savon Sanomassa. Tässähän tämä on tämä lehti. Ihan on etusivulle laitettu. Markkinoille kävi 2000 ihmistä. Sadetakit ja sateenvarjot olivat tämän vuoden Varpaisjärven maalaismarkkinoilla suosituimmat varusteet. Eli tässä sanotaan ihan näin suoraan, että markkinoilla kävi 2000 ihmistä. Eli tämä on fakta. 2000 ihmistä sanotaan käyneen. Mennään tuonne sisäsivuille, miten siellä sanotaan. Niin katsotaan, miten tiellä tämä puheenjohtaja sanoo näistä markkinoista, paljonko on käynyt. Virallisesta kävijämäärästä ei ole vielä tarkkaa tietoa. Mutta Varpaisjärven LUPin puheenjohtaja arvioi, että tänä vuonna markkinoilla kävi noin 2000 ihmistä. Yleensä markkinoilla on käynyt noin 3000-5000 ihmistä, joten huippulukemi ei ymmärrettävästi tänä vuonna yleitetty. Tässä se sanoi, että ei, virallisesta kävijämäärästä ei ole vielä tarkkaa tietoa. Mutta täällä etusivulla sanotaan, että 2000 ihmistä on käynyt. Niin minkä takia sitä ei suohan sitten tässä sanottu, että paljonko niitä oli niitä virallisia kävijöitä. Minä tiedän, että siellä ei ollut 2000 ihmistä. Tässä lähessä sanotaan, että puolitapäivi on kokoontunut väkkeä sankoin joukkoin. Minä kun siitä ajoin puolen päivän jälkeen, niin ei siinä ollut sankoin joukkoin. Ihan oli vain muutamia henkilöitä lavan äärellä. Ja sitten kun se vielä esiintyi se Roevanen vielä toisen kerran, minä silloin niin kävin kahtomassa, niin ei ollut silloinkaan sankoin joukkoin. Ihan oli vain muutamia henkilöitä. Ei voi puhua, että oli sankoin joukkoin. Enempi oli rippeitä. Niin tässä lähessä jo sanotaan, että ruvetaan jo syksyllä suunnittelemaan seuraavia markkinoita. Eli ensi kesänä vielä on tarkoitus niillä pitää markkinoilla. Mutta katsotaan, miten siinä käypi, vieläkö ne pitää ensi kesänä. Mutta semmoiset on suunnitelmat. Lähessä luki, että märät penkkirivistöt täyttyivät, kun lavalla riitti esiintyjiä. Minä en kyllä tässä näe paljon näitä penkkirivin täyttäjiä. Ihan on tyhjät nämä penkkirivit. Ei sitä pitäisi tällä lailla kirjoitella totuuden vastaisesti. Näin se vaan. Ei ole penkkirivit täyttyneet, vaikka lähessä luki, että kun lavalla riitti esiintyjiä, niin alkoi märän penkkirivit täyttymään. Minä en kyllä näe tässä penkkirivin täyttäjiä. Semmoistakin juttua on tällä kylillä liikkuna. Monet on arvelleet, että varmaan on tuottanut tappiota. Eli on se muihin niin mielestä vähän ollut niitä väkkejä eikä minun, koska on tämmöisiä juttuja liikkuna, että varmaan tuotti tappio, kun on näin vähän. Ja niinhän ne on varmaan tehnyt. Mutta riittäneköhän vielä rahoa sitten maksoo niitä hallintokuluja. Aina kun näitä tapahtumia järjestetään ja lehdet kirjoittaa sitten niistä tapahtumista, niin kyllähän se aina on, että ne niin kuin positiivisesti ne jutut tehdään. Onhan se ihan ymmärrettävää. Mutta kun tässä tapauksessa on aina näin törkeästi valeheltu, liioteltu näitä asioita ihan alusta asti. On liioteltu kävijämääriä. Mutta sitä ei ole kehuttu, paljonko on rahaa tullut. Mutta kun hyvään tekeväisyyteen kuuluu männöivät, hallintokulluihin, niin ei tämä yksistään lehen vika ole tämä, mutta lehtihän on kirjoittanut
järjestäjiltä saatuin tietoihin perustuen. Järjestäjät on antaneet virheellisiä tietoja ja sen mukaan on lehti kirjoittanut ja tehnyt jutun. Mutta olisi voinut lehtikin tehdä semmoisen, mikä olisi avartanut tuota näkemystä, että olisi isommalta alalta kuvattu, niin olisi siinä tullut jo näkyviin, että epäsuhta on ilmoitettujen lukujen ja toteutuneiden lukujen suhteessa. Mutta kun on otettu pieneltä alalta kuvia, niin ei ole tullut sen näkyviin, että oli anemiset nämä markkinat. Mitenkä käynyt ensi kesänä, onko markkinoita ollenkaan? Epäilen. En sano, että onko niitä vai ei ole, mutta kumpoo epäilen. Kuitenkin epäilen jotakin. Eihän ne kaikki tykkää näistä minun videoista. Mutta kuka ei tykkää kahtoa, niin siirtää aina pikkusen matkoa eteenpäin. Mutta jos joku tykkää, niin kahtoko vaan loppuun. Ampuja, mä myös toivon niitä kommentteja. Että mitä tämä on tämä minun video herättänyt katsojissa. Mutta minä olen vaan tuonut totuuden esille. En ole yhtään liioitellut enkä vähätellyt, vaan sen mikä näistä on kuvaa välittynyt näistä markkinoista, niin sen olen tuonut esille. Ei se yksistään se sade sitä kävijämäärää vähentänä, vaan kun tämä on ollut jo nämä kävijämäärät laskussa ja vuosia. Nyt se vielä korostui, kun satoo. Monet on sanoneet, että eivät ole ennen käyneet pitkiä aikoja markkinoilla. Eihän tämmöinen 40 vuotta ole jo samaa teemaa ylläpidetty, niin ei se enää loputtomiin kanna se maalaismarkkina, jossa siellä niitä vanhoja työkaluja ja koneita esitellään. On siellä esitelty joskus uudempiakin maatalouskoneita, mutta aina on se saman teeman ympärillä pyörinä nämä asiat. Ennen pitkään sitä loppu tulee kuitenkin siinä saman teeman käyttämisestä. Eihän se loputtomiin vedä se maalaismarkkina. Mutta nyt se nähtiin, että ei siellä niitä kävijöitä ollut 2000. Niin kuin on sanottu, siellä oli vaan noin kävijätä sillä markkinoilla. Kiitoksia kovasti kaikille katselijoille. Tilatkaahan kanava. Ei maksa mitään. Niin minunkin on mukava tehdä videoita, kun on katsojia. Niin, se piti vielä sanoa, mennäs unohtua. Kiitokset kovasti kaikille tilaajille. Nyt muutama päivä sitten meni rikki 3000 tilaajaa. Saa nähdä, milloin seuraava 1000 täyttyy. Jospa se vuoden päästä täyttyy seuraava 1000. Mutta kiitokset kaikille katsojille ja tilaajille, että olette seuranneet Ampujamanin kanavaa.